Heissan kaikki maan asukkaat, mä oon Ville Hermanni Valo ja yllättävän kyllä tällä kertaa mä en ole asialla musiikin nimissä, vaan mä satuin duunaamaan sellaisen hassun kuvan, jonka näette kesällä varmasti erilaisissa tilaisuuksissa festivaaleilla kokislaittitölkkien siinä sivussa. Ja se, mikä tekee näistä outoa, myös siis totta kai, että tämä mun duuni on siellä, on se, ja ihanaa, että siitä menee fyrkkaa punaiselle ristille, jos te muistatte palauttaa ne sellaisiin oikeisiin keräyskippoihin. Ja se on äärimmäisen tärkeää. Sitä löytyy sinne festarialueelta ja muilta, kysykää vaikka neuvoa, jos et tiedä, mistä moinen löytyy. Ja sitten voi panna oikein kunnolla, haisee eurot hyvään tarkoitukseen, joten pitäkää huolta ja nähdään pian.